Mä oon ollut aina huolissani mun pikkusisaruksista ja edelleen kannan koko ajan huolta. Välillä en saa unta, kun mietin vaikka jotain, niin kuin, että mitäköhän sitten seuraavaksi elämässä tapahtuu tälle ja tälle henkilölle. Mutta on tosi hassua, koska mulla on toi sama nyt, mutta ne mun huolenkohteet on reitä lapset.